Mun nimi on Elli ja olen 24-vuotias ryhmäliikunnan ohjaaja, kosmetologi sekä personal trainer. Ja noin vuosi sitten me aloiteltiin Markon kanssa tätä meidän valmennusprojektia ja mulla oli pohjalla silloin ylikunto. Ja pääsääntöisesti mun viikoittainen liikunta koostui ohjauksista sekä sitten asiakkaiden valmentamisesta. Ja mulla tuli muutto sitten kotipaikkakunnalle ja ohjausten määrä väheni. Ja pystyin sitten panostamaan pikkusen enemmän tuohon kuntosaliharjoitteluun. Mua kuitenkin koko ajan pikkusen pelotti se, että mitä jos ylikunto puhkee uudestaan. Ja vaikka mulla pitäisi olla kaikki eväät siihen, että näin ei tule mulle koskaan enää käymään, niin silti koin parhaaksi vaihtoehdoksen, että hankin itselleni valmentajan. Lisäksi mulla on takana 12 vuoden kilpaurheilutausta, eli jos jotakin tehdään, niin se tehdään sitten kunnolla ja kerralla loppuun asti. Lähtökohtaisesti mulla oli tavoitteena polttaa rasvaa ja muokata kroppaa yhä urheilullisempaan kuntoon. Mutta inbodimittausten myötä sitten todettiin, että tässä kohti ei ole mitään järkeä lähteä enää kiristelemään. Päätettiin sitten suunnata tavoitteet enemmän suorituskykyä kehittäviksi. Sillä mun aerobinen kunto oli todella hyvä, mutta voimatasot ja räjähtävyys sitten laahas vähän perässä. Lisäksi me huomioitiin vahvasti mun palautuminen ja se, että reeneissä näkyy enemmän se laatu kuin sitten se määrä. Ja valmennuksen myötä mulla voimatasot nousi, mun räjähtävyys kehittyi, mun treeneistä tuli paljon fiksumpia ja mun ei tarvinnut missään vaiheessa pelätä sitä, että mitäs jos se ylikunto puhkeekin uudestaan, vaan pystyin koko valmennuksen läpi luottamaan siihen, että Marko tietää, mitä se tekee. Toki me paljon suunniteltiin treenejä ja rytmitystä myös yhdessä, mutta olin ottanut sen valmennettavan aseman siinä kohti ja annoin Markolle sitten vapaat kädet. Ja suosittelen kyllä ihan jokaiselle valmentajan ottamista, kenellä on vähänkin jonkinlaisia tavoitteita tai haluaa treeneilleen uuden ilmeen, että se on kerta kaikkiaan vaan niin eri asia olla jonkun toisen valmennettavana kuin itse valmentaa itseään.